itsenäinen tyttö. Pikavuoroa odottaa. Mies nukkaisissa vaatteissa katua hiljaa laustaa. Pikkupojilla karkkipäivä kioskiin ne kiruttaa. Yksin huoltaja äiti rattaitaan työntää. Yksinäisyys katseessaan. Katson olohuoneen ikkunasta, mietin niitä tuhansia tarinoita, joita näkyy ihmismassasta. Katson olohuoneen ikkunasta, mietin niitä tuhansia tarinoita, noita ihmiskohtaloita. Kerran nuori pari lempi, minkä tappeltaan ehti. Ja talon mies ulko oven rasvausta vieläkin empi. Ala kerran rouva aina niin kohteliasti tervehti. Postin kantaja sokee postin naapurin juorulehtiin. Kello soi, menen ovi silmään nopeasti katsomaan. Ei siellä ole TV-lupa tarkastaja, vaan miehet mustissaan. Katson olohuoneen ikkunasta, mietin niitä tuhansia tarinoita, joita näkyy ihmismassasta. Katson olohuoneen ikkunasta, mietin niitä tuhansia tarinoita, noita ihmiskohtaloita. Vasta eilen viimeksi kävi kaksi Jehovan todistajaa, nyt ulosottomiehet tai mormonit jonottaa vuoroa. Katson olohuoneen ikkunasta, mietin niitä tuhansia tarinoita, joita näkyy ihmismassasta.